Backside airi, oh yeah. Ja mitä tuleekaan sitten, nyt lähdetään latailemaan. Jotain isoa tulos, snipille mennään. Frontside airi, oh yes. Tyylikäs suoritus. Kovaa kyytiin, tuleeks backside airi? Kyllä vain, iso banana-airi. Käydään vähän kääntymässä. Sitten lähdetään kovaa vauhtia sitä hippiä kohti. Frontside airi, huolella kopari yli. Sulla on vielä aikaa tehdä toi, jos sä haluut. Yleensä kättä yhteen neolle, isoimmat renkaat ja eniten vauhtia. Käydään hakemaan ne vauhit. Mitä tulee? Tulee banana-airiin. Oi, ja siitäkin niin mennään niin kovaa pumpistyliä, että käydään ilmassa. Backside airi. Ja siinä on Neon minuutti täynnä. Haluuks Neo koittaa vielä se frontside airin nopea? Koita nopea vielä. Bonari, kisa bonsu, nyt kerron vielä näytöksen vuoksi. Oli niin hyvin tulos. Anna palaa vaan. Kättä yhteen Neolle, iso frontside airi tulos. Iso rengasta, iso airi. Kyllä voi! Hyvä haku ja hyvä kuperkeikka. Kiitos Neo.